Moikka, Linnanahteen Aki tässä. Tämä seuraava jakso on vapaasti katsottavissa tai kuunneltavissa, mutta jos haluat katsoa lisää jaksoa tai kuunnella niitä, ne kaikki löytyy Podimon palvelusta. Tonne Podimon ilmestyy multa uusi jakso joka ikinen viikko. Aki Linnanähde, Show. Tervetuloa Gettomasa. Kiitos paljon. Kuten ehkä nokkelima tarvaa, niin Gettomasa on tietysti taiteilijanimi. nimi. Kyllä. Sulla on ihan oikeakin eris nimi Aleksi, mutta miten sä niin itse ajattelet tämän asian? On, Onko sun pitänyt jotenkin erottaa nämä persoonat toisistaan, kuten vaikkapa Tsiikon tehnyt? Ää, en, en mä uurnu ajatusta sille asialle. En, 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 ole, en ole tämän ajatuksen kanssa ihan hirveästi. Eli onko Getto Masan biiseissä äänessä siis tavallaan Aleksi samalla? Se on Aleksin ajatuksia. Se on Aleksi ajatuksia toisinaan kärjistetysti. Mulla on semmoinen ajatus ehkä niin että mun biisit perustuu, mun biisit on vähän niin elokuva, mikä perustuu oikeisiin tapahtumiin. Niitä on vähän dramatisoitu. Justin näin, eli värikynällä. Joo. Okei. Mutta tietysti rap-musiikki, mitä teet, niin siinä on tietenkin myös se oma elämän kerronta aika tärkeä. Joo. Tärkeässä roolissa. E, niin on myös uudessa albumissa, Vastustamaton on ulkona. Kyllä. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Ja heti tuossa Vastustamaton nimikko biisissäkin, niin räppäät nimenomaan myös nuoruusvuosista. Ja ylipäätään Joo. albumilla aika paljon mulla ainakin tuli sellainen fiilis, että on sellaista Joo. sun elämää, elettyä elämää. Joo, ehdottomasti. Saat Kanadasta päätynyt Jyväskylä, Minkälainen oli sun nuoruuden Jyväskylä? Nuoruuden Jyväskylä. No miten mä sen sullettiin varmaan aika lailla niin kuin mikä vaan suomalainen samankokoinen kaupunki tai kunta sille, että siellä käynyt koulussa ja potkinut jalkapalloa koulun jälkeen ja ehkä hengailun vähän poikien kanssa ulkona ja harrastanut eri juttuja ja sitten normaalia elämää Suomessa. Käyty kesäsi uimassa, pyöräyty uimarantaa ja sitä vaan nuorten miesten elämää. Niin, ihan ihan normaalia. Jyväskylähän on aika sen, että jotenkin urheilukaupunki tulee ensimmäisenä siitä mieleen. Ja no. säkin on urheilullinen kunti, mitäs kaikkea sä oot siis harrastanut? No vitsi, mä oon harrastanut aika lailla kaikenlaista, mä, mä, oon vähän semmonen, että mä oon käynyt aina testaamassa kaikkea jonkun aikaa ja jotain juttuja, mä oon vähän pidempään tehnyt, mä olin pieni, niin ehkä ne tärkeimmät jutut ihan pienen, mitä mä harrastin, oli fudista ja sit vesipalloa mä pelasin ja sitten vaikka kävin ulkona pelaa mitä ikin juttuja. Eri kamppailulajia mä oon harrastanut jotain budolajien peruskursseja ja sit jotain nyrkkeilyvapari juttui, vähän sen silleen vähän teini iässä näin ja Koripalloilu, mä oon aina ulkona, se muuttu mulle paljon tärkeimmäksi lajiksi varmaan joskus 15-16-vuotiaana ja Sille ja sitten punttisalia tietysti tullut tehtyä ja ulkona kaikkea lihaskuntoreeniä ja ihan käynyt lenkkeilemässä ja vaikka mitään. Että aika laidas laitaan on tullut kaikenlaista harrastettua ja tulee vieläkin. Joo, se on keino ikään kuin purkaa paineita sulle ehkä. Joo, se on Onko se vaan elämäntapa? Totta, mun mielestä se, se, se auttaa mua pysymään järjissä. Mä koen, että se on niin kuin lapsesta lähtien ollut semmoinen juttu, että se auttaa omaa pysyä Et Kyllä jos menee pitkä aikaa ilman liikuntaa, niin aistuu tosi paljon. Että kyllä sitten jonkinlaisen niin kuin vapautuksen saa, kun sä meet niin kuin reenaamaan ja saat oikein kaikki niinku settit kaiken liikkeelle, sun kropas päästä vähän purkaista sitä juttu, mutta vielä, niinku, viel enemmän kuin et kävis vaan lenkillä tai salilla, niin kyllä pallopelit on mulle ollut se juttu, että ne niinku pakottaa olemaan läsnä siinä tilanteessa, et silloin kun mä oon siellä pelissä, niin ei ole mitään muuta kuin se peli silloin. Niin tulee vähän semmoinen vaikutelma, että kun sä jotain teet, niin sä teet aika tosissaan? Ja kyllä se on just näin. <laughs> Eli myös, myös pallopeleissä. Niin... No, mä olin jo lapsena semmonen, että kun mä olin päättänyt, että mä haluan olla niin kuin jalkapalloilija, niin mä olin 7-15 joka aamu potkimassa koulun piasta fudista. Okei. Okay. Niin että mä menin joka aamu sinne potkimaan ja pommuttelee yksin, niin kuin treenaa sitä tavoitteellisesti, niin puhutaan jostain ala sille. Ja ei, musta ei tullut kummosta jalkapalloilijaa ja se suututti mua äärettömän paljon myöhemmin. Ja sitten tota, onneksi mä löysin, tää räppääminen on niinku eikö juttu, että kun mä kokeilin montaa juttua ja mä halusin kaikessa olla paras, mä en missä ollut paras, niin sit kun mä tämän räppäämisen niinku aloitin, niin mulle tuli nopeasti se fiilis, että okei, tässä mulla on potentiaali olla kaikista paras, jos mä niinku laitan ihan kaiken, kaiken niinku satsaan tähän. Joo, ja siitä on ihan statsitkin taululla, käydään nekin hommat läpi, mutta miten sä sit kohtasit sen tosiasian, että futikse se ei vaan riitä tai jossain muussa? no muussa? Se, mutta heitettiin penkille vaan istumaan. Ja sit sä kattelet sieltä vieressä, kun muut pelaa ja jossain vaiheessa ei vaan ollut enää motivaatio. Oli niinku silleen, että ei nabaa. Toinen, mikä ehkä oli niinku paha, nyt oli se, että mä oon syntynyt ihan loppuvuodesta. Mm. Mä olin aina niinku yksi luokan lyhkäisimpiä, pienempi, Mä en ollut mikään nopea fyysinen. Sitten kun se puberteetti hittas, niin sit joutui vaihtopenkille, koska ne nopeammin kasvaneet pelasi siellä kentällä vaan sit silleen. Hei, mä oon syntynyt joulukuussa. Toi on hyvä. Mä, mä alan kans käyttää tota. Mut tiedät sä mitään? Toi ei myöskään ole läppä, koska mä luin tuossa semmoista tutkimusta, itse asiassa niin kuin maailmanlaajuista tutkimusta jääkiekon nuorten maajoukkueista. Niin on tämmöinen niin statistiikka, että 95 prosenttia kaikkien lätkämaiden nuorisojoukkueista niin koostuu vuoden ekalla puoliskolla syntyneistä pelaajista. Se on totta. Joo, et se on niinku ihan oikea juttu silleen sit myös. että kyllä se mua turhautti, että piti purra hammas. Et mä tiesin, siellä fudiskentällä siirryttiin isolle kentälle, että mun tekniikka ja peliä on paljon parempi kuin tuolla äijällä, mutta niin joo, se on vaan 10 senttiä pidempi ja se juoksee sattaa sen mua monta nopeampaa, sen takia se tulee olemaan tuolla kentälle, mulla ei ole sinne mitään asiaa. Niin. Silleen. Joo. Tosahan on vähän se, että Mä luulen, että mä olisin reagoinut just noin kuin sinä ja tavallaan reagoinkin, mä en varmaan ollut edes niin hyvä kuin sinä, mutta aika aktiivinen liikkuja ja kohta sinne rajani, mutta joillainhan tulee sitten se, että ei perhana mä näytän tolle äijälle, mä treenaan vielä enemmän joo, ja mä ei. taistelen, niin sä heitit sitten tavallaan kuitenkin. Mulla on niin mottiin siinä vaiheessa, että joo, en voi piiloutua sen taakse, ehdottomasti jos olisi ollut tarpeeksi kovaa jätkä, niin olisin taistellut senkin läpi, mutta hei, ehkä elämällä oli joku toinen suunnitelma mulle sitten vaan. se myös ehdoton, niin? No, aika, aika lailla joo. M miten kaikkea, millä, millä tavalla se ilmenee sun elämässä, tämä ehdottomuus? No, tykkää, Musasta se tulee hyvin läpi, mutta miten muuten? Tykkäät asiat tehdä mun tyylillä. Tai muuten mä en jaksa lähteä tekemään niitä kovin usein. <coughs> Oletko valmis siihen, että nyt tehdään mun tyyliltään haastattelu? No, mä tulin tänne <coughs> nyt sun tyylin. Okei. Okay. Katsotaan tuossa pöydä yli. Totani, äh, äh, kymmenen vuotta on siitä, kun äh, sut kruunattiin räpin Suomen mestariksi. Joo. Tämä on yksi semmoinen, mihin mä viittasin, että statsit on taululla. Eli se on kiistaton meriitti. Joo. Räpi Suomen, onko niitä enää niitä kisoja? Mä kattelin voittajia, mun mielestä niitä ei ollut enää viime vuosilta. No nyt kun nosturi purettiin, niin mä en tiedä, että loppuksi se kisaa siihen samalla. Että onko se niinku kuollut nosturin mukaan. Mä en ole seurannut, mä en uskalla sanoa nyt mitään, koska Joo. mä en tiedä tällä hetkellä. Onpa harmi, jos näin on, koska se on kyllä semmoinen aikamoinen näyttöpaikka ollut monelle. Mä kattelin niitä voittajia. Mulla tulee sun lisäksi toinen nimi heti mieleen, se on Rudolf. Mm. Ja mä luulen, että aika monelle, jotka rap seuraa, niin Rudolf on ehkä semmoinen toinen nimi. Mm. Sitten siellä on äh, Juno oli joskus jollekin palkintosijalle päässyt. Tain olla Ja sitten oliko Are? Tainu, Are on voittanut. Joo. Just näin. Solone on myös voittanut. Joo, mutta et, kovin paljon siellä ei ole sellaisia, ainakaan kovin mainstream-nimiä. Se on eri asia vaan battleta ja freestylata ja tehdä hyviä biisejä. Joo. Ne on niin kuin kuitenkin kaksi ihan erilaista lajia. Se on vähän melkein kuin olisit jalkapalloilija tai futsalpelaaja. Tavallaan sama laji, mutta tavallaan ei sit yhtään sama laji. Eli jos tuosta nyt heittäisi jotain Suomen kärkiräppäreitä kisaamaan Suomen mestareita vastaan, niin miten siinä kävisi? No riippuu heidän freestyle taustastaan, mutta jos, jos ne ei ole ikinä freestyle, niin tosi vaikeita tulee olemaan. Joo. Freestyle on sitä, että – Biitti soi ja sitten siihen vaan... – Sä vaan, suoraan päästä riikkii vaan. – Joo. Roope Salminen tekee tätä julkisesti. Mitä sä oot Roope Salmisen mieltä? – Ei kommenttia. – Okei. Okay. Öö, kommentoidaan sun räppiä. Öö, mitä siinä tapahtui sitten sinä vuonna? Miten sä päädyit Suomen mestaruuskilpailuihin? Oliko sulla jo kuinka paljon treeniä alla siinä hetkessä kymmenen vuotta M sitten? – Mä olin räpännyt yhteensä puolitoista vuotta. Ja mä olin niinku vuoden ennen niitä kisoi aika lailla alkanut sanoa jengille, että ensi vuonna mä menen voittamaan niin kissa. Että Joo, mä olin sen niinku päättänyt. Ja sitten mä sitten niin räppäsin aktiivisesti sen vuoden, mutta muutama kuukausi ennen niitä kisoi, mä aloitin semmoisen tosi aktiivisen treenileiri. Että mä löin itselleni tämmöisen, niin kuin, tämmöisen vähinnäismäärän päivälle, että mun pitää joka päivä kuusi tuntia vähintään freestylata. Mutta mä veikkaan, että mä ehkä 80 90 tuntia niin kuin per päivä hyvin keskiarvollisesti. tuli va Et mä siis legit heräsin aamulla ja laitoin biitin soimaan ja heti räppäsin kaksi tuntia. Sitten mä lähdin kouluun ja mä söin siellä, koska mä lintsasin koulussa. Sitten mä vaan söin. Ja sitten mä etsin jonkun kaverin, kenen kanssa mä räppää. Ja sitten mä räppäsin koko loppupäivän siihen asti, että menin nukkuun. Että oli mun muutama kuukausi ennen niin kuin sitä, sitä Joo. joo, kun on semmoinenkin tutkimus olemassa, että harjoittelu vie kenet vaan jollekin levelille. Eli vähän liikaa lahjakkuutta se, arvostetaan. Kun, tiedätkö siis se freestylaminen ei ole loppupeleissä semmoinen taikatemppu, kun ihmiset niin aattelee, että jos sä freestylaat ekaa kertaa ja tiedätkö, mä alan heittämään jotain riimiä, että joumeitsi räppää ja mä syön banaani, Ja sit kun sä alat miettiä, ei vitsi, mikä siihen rimmaa, okei, okay, kajaali. Mm. Oh, nyt mä keksin se. Mut sit mitä useimmin se sana banaani tulee vastaan, niin sulla on se valmis vaihtoehto siellä heti sun päässä, koska sä oot jo niinku heittänyt sen silleen. Sitten kun sä oot freestylannut vaan, tiedätkö, monta kymmentä tai monta niinku tuhattakin tuntia, niin sun on vaikea löytää mistään enää semmoista sanaa, mitä sä jo joskus et ois aikaisemmin rimmannut. Ja sitten kun sä oot hyvässä vireessä, niin ne tulee nopeasti kaikki vaihtoehdot, että silloin tosi hyvä freestyle tosiaan saanut minkä vaan sanan mulle, niin sille ei heti poopsahtaa kymmenen vaihtoehtoa tohon, koska se on vaan tehty niin monta kertaa. Just näin. Onko siinä jotain sääntöjä, jos sä nyt heität, että banaani ja kajaali hmm. ja sit mä tuun siihen, että äijä hei taas stadi, painu kajaa, niin, niin, niin. onko toi ok vai onko siis jotain, jotka on jotenkin nolompia riimejä tai vääriä riimejä? Ehkä tai... noloi riimei on niinku ne, mitkä on just tosi obvious, että pissi ja hissi on vähän nolo, homo ja pomo on vähän nolo, Joo. ja setti ja etti ja nettiä, Ne on vähän noloi. Niin. Joo, et silleen, että tavallaan, että jos se on tosi helppo arvataan ja kaikki siinä ringissä pystyy tuplaamaan se ei ole sillei, viittaamaan kädeä jo tuhat vuotta ennen kuin sä sanoit sen sanaa ees, niin sitten me voidaan heittää se kulunut riimikoppaan koppaan silleen se sana ja siitä ei ehkä saa niin paljon propseja kuin taas jonkun oivaltavan riimin keksimisestä, mistä jengi onkin silleen, ooo, ei vitsi, totta mä en oottanutkaan, totta mä en tiennytkään. Eli hommahan muuttuu tietyllä tapaa vaikeammaksi, kun koko ajan useimmat räppää ja käyttää niitä riimejä. Jos me tullaan, no, kun tullasta. Elastinen aloittaa isohoon kanssa, niin sullahan on periaatteessa kaikki riimit käytössä. Joo, se, sitä on tullut mietittyykin, että se on joskus varmaan ollut siistiä, niin kuin aloittaa heittää, kun se on vaan ollut sellainen kokonainen merisanoja. Ei vitsi, meitsi edustaa, Ela pitää selustaa, ja se on ollut sellainen boom, niin helmi, mutta se, ei vitsi, nyt me kukaan muu ei enää voi käyttää sitä sen jälkeen, kun se juttu ei ole niin enää sama. Joo. Just näin, mutta sä, sä menit Suomen mestaruuskisoihin hyvin valmistautuneena. Eli sä... Vähän yli valmistautuneen. Totta, mä poltin itteni aika pahasti loppuun. Et mä puoltin viikko ennen niitä kisoja semmosen biisin YouTubeen, missä mä sanoin kertsis, että mä oon 2012 Suomen mestari. Että mä en jättänyt eli mitään vaihtoehtoja. Ja totta, mä olin treenannut niin lujaa, että sit sillä viikolla se paine rupesi hittaamaan. Ja mä aloin ole semmosessa modeissa, mitä mä sanon riimipsykoosis. Eli mä en pystynyt enää nukkumaan öisin, koska mulla vaan aivot keksi vaan riimei, riimei, riimei koko yö. Ja mä en saanut enää sillä koko viikolla. Mulle nousi joku 39 asteen kuume just, että se pari päivää niitä kisoi. Ja. ja, mä menin sinne ihan burana voimilla sinne kisoihin ihan niin viimeisille. Ne kisathan kesti johonkin neljää asti yöllä. Jostain kuuesta, seiskasta, tietsä, silleen illalla johonkin neljää asti yöllä. Sä oot vaan siellä. Mä muistan, mä olin niinku kuumeisena siellä. Oli vaan silleen, että tää niinku pitää vaan jaksaa tää juttu. Olisiko mulla ollut kuusi battleja siinä niinku ajassa ja Joo, kyllä se oli, se oli, mä olin ihan loppus niin siinä vaiheessa ja mun suoritus siellä ei myöskään rehellisesti mun mielestä ollut mun taitojen mukana, että mä vähän alitin mun omaa rimaa, mutta se riitti mulle siihen, että mä nyt sain voitettua ne kisat silloin. Niin, eli siirsit sen intohimon niistä urheiluhommista sitten puhtaasti tohon. Joo, ehdottomasti. Kyllä urheilu oli opettanut mulle sen oppitunni niin kaikesta jotenkin elämässä, että ensin sä saat pommuteltua jalkapallon kaksi, mutta kaksi päivää myöhemmin mä saankin jo kaksi. 12 ja teet se kaksi viikkoa myöhemmin, okei nyt mä saan 21, että mä niin kuin opin siitä sen perusperiaatteet toistoilla ja tekemisellä että sä pystyt kehittämään itse eteenpäin ja mä oon niin kuin laittanut sen käytäntöön kaikissa mun elämän muiskin osa-alueissa, joten ton hyödyllisen jutun mä oon oppinut lapsena urheilusta. Joo, no mi mitä se sitten, sit tulee se kisan Viimeinen vaihe, sä oot Suomen mestari, mitä sitten, tuliks tyhjä olo, ei, mikä se fiilis ei, oli sen koska jälkeen? koska mä, mä alunperin ajattelinkin, että siis se Suome, Suomen mestaruus on mun ensimmäinen etappi mun uralla. Et mulla oli jo etukäteen ihan selkeä näkemys siitä, että mitä räppärin uran pitää olla. Et mä, mä niin jo aloittaisin niin päätin, että mä haluan tehdä legendaarisen ura ja olla yksi kaikista parhaista. No miten sä oot sellainen. No okei, no mä rupeen katsomaan kaikkia mun lempiräppäreitä, jotka on tehnyt hyvää uraa ja miltä se näyttää ja miltä se koostuu. Ja mä olin niin koostanut jo pitkä aikaa mun elämässä räppifaniina semmoista ajatusta siitä, että minkälainen on onnistunut räppäri ura ja mitä kaikkea siihen kuuluu. Ja Suomessa mun isoja idoleita oli just Are Jyväskylästä ja ehdottomasti Rudolf ja ne molemmat oli räppin Suomen mestareit. Just. Ja ne oli voittanut sen 18-vuotiaan sen kissa. Joten mun ajatus oli se, että okei, jos Area Rudolf on Suomen parhaat räppärit, ja niin ne on voittanut tämän kissaan 18-vuotiaana ja siitä lähti niiden tarina, niin mä haluan, että munkin tarina lähtee siitä, että mä, mä, voitan tämän homman 18-vuotiaana. Se oli vaan mun ajatus. Ja sen jälkeen, kun ne kisat oli ohi, mulla oli jo ihan täysin selkeänä mun mielessä, että seuraava juttu, mitä mun pitää tehdä, on mun debyyttialbumi. Hmm. Mä, oon tutustunut suhun. Mä en oikein muista itekään, miten mä törmäsin Vellamo-tyylillä. Biisiin, joka jotenkin mulla kolahti, että onpa hieno biisi. Mä, mä, en tiennyt teistä mitään, tota, mutta siinä on siis sun lisäksi muita lahjakkaita jyväskyläläisiä, joilla on sama intahimo. Siinä, Sinun on Joosu Jeesin biisissä räppää mukaan, kenen Ja Ruben on siis tuottanut sen biisin, kuka on edelleen tähän päivään asti ihan mun ekkaasta biisistä lähtien ollut mun tuottaja. Joo. Ja Ruben on siinä myöskin räppäämässä siinä biisissä. Ei, siinä on jousu J. siinä biisissä. Onko se Okei. Okay. No niin, no, mä oon kuvitellut. Taitaa olla hänen riiminsä vellamo Eli sun riimi, muistaakseni, että, ja ihan niin kuin muutkin, I wanna make money, mutta en anna koskaan. Rahaa muovata mun periaatteitani. Se, se on mun mielestä hienosti sanottu. Mutta kun mä kuulin sen silloin, nyt ollaan jossain vuodessa 2000, onko tai mitä se on? Neljät, öö, 14. Helmikuu. Joo. Et ollaan kuitenkin ajassa, jolloin meillä on jo niin kuin isolla tässä valtakunnassa cheekit ja elastiset Mut me ja jiveget. Joo, me Mutta... oltiin se vastavoima sille asialle nimenomaan, koska Mut... kaikissa asioissahan sulla on niin kuin kaupallinen puoli ja sulla on UG-puoli. Ja me haluttiin olla siellä UG-puolen tuolla päädyssä silleen. Räbhän oli kulttuurina semmoinen niinku kuitenkin alakulttuuri. Ja silleen, että et eihän taiteen missä alakulttuurissa kumarreta rahalle. Eihän yleensäkään taiteen alakulttuurissa kumarreta pelkkää sun maalista menestystä tai kumarreta sitä, että jengi äitit kuuntelee sua. No kuunteleeko räppipäät sua? Niin tavallaan me syljettiin sen koko ajatuksen päälle tavallaan silloin, että hei, me halutaan olla tämä vastavoima tälle, mikä on niinku olemassa. Et se on se periaate ehkä, mistä se laini on kummunut ja mistä se meidän koko juttu on kummunut. Se jo. on musta Sanottu, mutta kun mä kuulin sen ja muistan monta kertaa miettineeni sitä, että okei, okay, katsotaan kuinka poikain käy, mm. koska aika monesti se raha alkaa muovata niitä periaatteita. Mm. Mutta kieltämättä, niin toi sun ehdottomuus on kyllä säilynyt. Mm. Et, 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 tota, niin jos mä viittaan toiseen sun lainiin, silmät kappaleessa, nyt se on niin pitkä, että mä en lähde siihen, mutta. Kuitenkin sä jotenkin sanot sen niin, että aiemmin raha oli mahdollista tehdä vaan poppityyppisellä mm. musalla. Mm. Ja sä kävit painaa sen stopille. Mm. Nykyään se on rappilla mahdollista, nyt parkkipaikalla on todiste, kyllä. Ni, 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 niinhän siinä kävi. Just näin. Eli se biisihan meni esimerkiksi Spotify ykköseksi. Kyllä. Ajassa, jolloin kuitenkin se humppa räppi. Ehdottomasti. Ö, miksi siinä kävi niin? Ja nyt me ollaan sitten, tämä on sitten jo... Vähän muutama vuosi tästä aiemmasta biisistä, Wellama-tyylistä eteenpäin. Mä uskoin, että niin kävi vaan mun niin kuin periksi antamattomuuden takia ja sen musiikin laadun takia, mitä mä toiminti. Että yksinkertaisesti se musiikki, mitä mä olin toimittanut siinä vaiheessa useamman vuoden, rupesi olemaan niin vastustamatonta. Ja sitten niin siinä mielessä se, että, että ehkä meidän sukupolvi halusi taas jotain semmoista. Ja tavallaan, että. Kun Eri aaltoja myöskin asioista, niin tavallaan sitä, sitä poppiräppijuttu oli kestänyt niin kauan, että se tartti jonkun vasta Ja Musta tuntuu, että ihmiset oikein janoski, että tulisiko joku, joku vasta-aalto sieltä tälle jutulle jotain uutta ja fressiä. Ehkä, ehkä se on ehkä mä pääsin esittelemään isolle yleisölle ekaa kertaa jotain tuommoista myöskin. Mm. Et pitää sanoa, että siinä mielessä, ehkä ehkä ne. Poppiräppikipaleet, mitkä soi niin kuin radiossa just aikaisemmin, niin saattoi olla ekaa räppiä, mitä moni kuuli. Ja se to toimi, sinänsä vähän niin kuin porttiteoria, että ne aloitti sen siitä. Ja sitten ne alkaa vähän miettiä, että okei, okay, mutta millaista muunlaista myös voisi olla ja vähän laajentaa. Niin sitten mä toin siihen pöytään jonkun juttu, että mistä moni oli siellä, että okei, okay, että ai tämmöistäkin on. Että hei, tämähän on niin kuin siisti juttu. Ja ehkä se mun tyyli ei ollut aikaisemmin saanut sitä mahdollisuutta siellä valtavirrassa. Ja se tartti just jonkun tarpeeksi periksi antamattoman tyypin tulla vaan väkisiin ja tuua sen niin sinne. Ne. Minkälaista roolia tuossa näyttelee se, että siirry Sinne PML, joka oli niinku levyyhtiö, jolla oli nyt esimerkkinä JVG mm. ja muitakin artisteja. Mikä sen rooli on sitten tuossa kaikessa, että sä sait sen mahdollisuuden? No ne on antanut mulle tietysti budjettia asioiden tekemiseen. Silloin kun mä nuorempana sinne sainasin 2014 Vellamo LP jälkeen. Pea, me on auttanut mun uraa eteenpäin siinä, että nuori mies sai studiokamat himmaa. Ja mulla oli varaa maksaa mun kavereille videoista. Ja meillä oli vähän niinku budjettia sitten pyörittää sitä musaa hommaakin myös eteenpäin. Ja sieltä sai myös niinku promoapua tietysti niinku juttuihin. Et, kyllä mä uskon, että se levyyhtiö siinä toi mulle tulitukea myös. Että sai helpommin sen niin isolle massalle se Vietyä. Minkälainen se tilanne oli? Oliko sulla paljon ehdotuksia, mistä sä sit valitsit, vai miten, sä, miten, se ihan konkreettisesti meni, että sä siirryit? Ei tosiaankaan ollut, että sillei, jos mennään taaksepäin, siis ajassa, nythän niinku räppäreitä sainataan, mutta sillei, siihen aikaan oli niin selkeä jakko sen valtavirtaräppi ja ug räppin välillä. Ja periaatteessa valtavirta räppiä julkaisi isot levyyhtiöt, ja niinku, UG-räppärinä, sulla ei ollut vaan mitään asiaa sinne, koska he ei näe kaupallista potentiaalia sussa niinku ollenkaan. Okei, okay, on indie mut kun mä sainasin aluksi PMElle, niin mä olin niin kuin molemmissa lafkoissa PMElle ja Warnerille, niinku yhteisen diilin kautta. Koska Galissa ei puhuttua, mut sinne Warnerin taloon, että hei, että ottakaa nyt massaa tänne myös messiä. Musta tuntuu, että ne oli vähän silleen, että mikä juttu tää oikein on, ei tää toimi. Ja sit ne ei rehellisesti kyllä tehnykään mitään mun eteen, et sitten siinä vaiheessa, kun mä puotin lössi ja mun sopimus oli tulos päätökseen, niin sitten ne halusi pitää mut siellä, koska se oli mun ensimmäinen iso biisi, minkä mä olin tehnyt. Mut siinä vaiheessa mä olin silleen, että hei, kaverit, te ette, ette ole uskonut muun tässä niinku missään kohtaa muhun ollenkaan tai tehnyt mulle mitään. Et kiitos näistä vuosista, mutta mä siirryn kokonaan pme talliin. Ja sit mä siirryin PMEelle, ole kokonaan PMEen kanssa vaan indinä, pikkulafkan ja sen jälkeen mä tein mun isoimmat biisit, joten se meni mulle ihan hyvin. Joo. Mä, mä oon joskus Ville Gallen eli Galiksen kanssa myöskin puhunut tästä. Ja, ja tota, mulla on jotenkin tullut semmoinen kuva, että Ville Gallen, joka varmasti hänkin on vahva ajatuksissaan ja visionäärinen musiikin tekijä, niin hän jotenkin sanoo se aika selkeästi, että ei masalle voi mitään mennä sanoa. Ei oikein voi. <laughs> Mutta siellä oikein on selkeästi voika. aika iso kunnioitus sitten sua kohtaan. Oliko se keskustelu jo siinä vaiheessa käyty, että siis... jos mä tuun teille, niin vitun pelle, tää on mun lössi. Joo, silleen aika pitkälti, että kun mä tulin tapaa tänne Ville ja ennen sitä jo puhelimessa, mä sanoin, että ei ole mitään mahdollisuutta, että mä sainaan teidän lafkaa, jos mä en saa täyttä taiteellista vapautta ihan kaikkeen. Mun pitää saa päättää jo kaikki ne asia, mitä mä teen. Ja Ville, se mulle lupas tähänkin päivään asti se pitää ja se on mulle toiminut tosi hyvin. se on kyllä hieno kuulla, koska toihan on myös se vaihe, kun aina luvataan sata hyvää ja tuhat kaunista. Mm. Ja sitten Todellisuus vaikealla jotain muuta. tuon juttu on tämä, mä oon myöhemmin niinku tajunnut silleen, että kun ennen mäkin uskoin tämmöiseen niinku folklore-tarinaan siitä, miten iso levyyhtiö tulee ja muuttaa sut, ooo, mm. niin et, ei, ei ne pysty muuttamaan ketään. Ne, vaan, ne tyypit, ketkä me, näyttää siltä levyyhtiön tuotteelta, niin on ne tyypit, ketkä ei osaa tehdä itte Mm. joten ne tarvii apua, joten ne, ne lafka muova. Mutta on tämmöinen tyyppi, joka osaa tehdä, niin mä en tarvii niitä, enkä mä haluun niitä. Joten sä et tavallaan ikinä joudu, eihän ketään voi pakottaa mihinkään. Ne on itse hakeutunut siihen tilanteeseen ja antaa niiden tyyppien määrälle niitä ja sanoo mitä ei tehdä. Mutta sitten kun niiden hommat kosahtaa, niin ne vetää sun selityksen, että no mua käskettiin. On vaan sellainen, bro, ei kukaan käskenyt sua. Sä itse menit sinne, sä tiesit mitä se on, sä annoit niiden asioiden tapahtuu, nyt sä oot siinä. Ei kukaan mm. käskenyt silleen, sua. sulle ei haju, mitä sä teet, joten sä annoit niiden päättää sun puolesta. Jos sulla olisi ollut jotain hajua, mitä sä teet, niin sä olisit kertonut niille, mikä sun visio on. Ja sitten sä te olisit tehnyt sillä tavalla, tai sitten teidän tiet olisi erkaantunut, että se on vaan tyyppiä omia hassailuja siinä vaiheessa. Ne. Eli sulla on joku pieni oma porukka, kenen kanssa te duunaatte musaa, ja totta kai vaihdatte ajatuksia. Mulla oli Jyväskylässä mun oma tuottaja Ruben, kenen kanssa mä oon tehnyt mun ekan biisi ja kenen kanssa mä oon tehnyt mun vikan biisi. Just. Ja sit mun kämppis, Van Heigen. Oli mun kämppis, kun mä olin 18 vuotias 24 vuotias 6 vuotta. Ja hauska, että se teki mun videot, mun kämppis. Ja nyt vuosia myöhemmin se toi mulle champagne dietillä biisi. Ja me tehtiin yks kesään koko vuoden isoimpia biisejä se äijän kanssa. Eli huomaa kuinka pieni piiri meillä tässä on. Ja Van Heegen myös teki mulle mun levyyn kannet ja otti promokuvat. Ja meillä oli valmis paketti. Meillä oli kuvat ja levyyn kannet ja musiikkivideot ja biitit ja kaikki me ollaan miksattu yhdessä Rubenin kanssa. Silleen, meillä ei ole ollut ulkoa päin silleen mitään. Se on ollut meidän oma puuhaporukka, millä me on alettu sitä touhuumaan. Joo, ja se, se, on varmaan se yksi salaisuuskin. No mitä jos Ruben, saat nyt vetämässä räppejä sisään ja Ruuben tulee sanoa, että masat oli ihan perseestä. Se ei ole ikinä sanonut niin. Niin, mutta mitä jos se sanoisi? No sit olisi syytä olla huolissa. Sitten mulla oli, tuli siis iso huoli, koska <hysy> tässä näiden vuosien varrella tota mulle ei ole vielä ikinä käynyt. Niin. Mutta tiedätkö mitä, ootko koskaan miettinyt, jos siitä tulisi vielä parempaa? Jos joku joskus sanoisi jotain, haastaisi sua vielä enemmän. No kukahan se olisi? No onhan kaikille meillä joku auktoriteetti jossain. Kai joku on se, joka voisi tulla sanoa, Dr. Dre, jos se puhuu suomea. No soittakaa Dre tänne, kun me, mulla on se ongelma, että täällä Suomessa meillä ei ole kovin monta Dreitä vaan. Niin. Tää on, niin, on niin pieni maa. Mä oon monta kertaa tässäkin sanonut, että mua ei edes haittaisi tässä pisteessä niin rehellisesti, että jos joku kirjoittaisi mulle mun biisit, mä vaan kiitos paljon, jes, mun ei tarvitse hommi, mutta tuolla ei oo sitä äijää, joka kirjoittaa mulle paremman biisin kuin mitä mä tein itse. Hmm. Joten... Mä joudun itse tekemään se. Sama homma videoittenkin kanssa. Mä itse kirjoitan ja teet, että sä editoi ja vitsi ohjaa ja mukana tekemästä koko paketti, koska ei oo vaan ketään, kelle mä annan mun rahat ja ne tekee mulle sen näköisen tuotteen, mistä mä tykkään. Hmm. Sen takia se on aina ollut niin, että mä haluan tehdä itse, kun mä oon aina niin kuin kokenut, että kun mä annan sen toisen käsiin, niin mä en saa ihan sitä, mitä mä itse haluan. Niin. Tota, no jos te sen Van Hagenin ja, ja tota, jätkien kanssa mäkkärin autokaistalle, mm. niin ne ensin sua, mitä me tilataan vai? Ei, ei, ei kyllä siellä kaikki osa tilaa <laughs> niiden jutut. <laughs> ne missään tilanteessa sulle mitään poikkipuolista? No, siis jos on... Koska sähän oot, sähän oot, snadisti, kun sä oot itse varma mm. ja aika uhmakas tyyppi, Joo. niin... niin Mä aika moni, aika varpaillaan. Totta kai nämä on sun läheisiä ystäviä, mutta et, et, et niin kun, sulle, että kukaan sanoa mitään? sä oot ihan oikeiset että aika harva uskaltaa. Mulla on itselläkin semmonen fiilis, että kovin usein jengi ei tuu sanomaan. Ja ehkä, saat ehkä ihan oikeissa silleen siinä. Niin. Mä sanoisin, jos mulla olisi, mulla ei nyt ole mitään selkeä, että en, mä, en mä pysty antaa sulle tuohon mitään, mutta jos, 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 siinä olisi mun mielestä jotain, niin kyllä mä sen sanoisin. Joo. Ja mä oon niinku ehkä miettinyt omaa elämääni, että jälkeenpäin niin... Tietty jotkut sun näköiset äijät on joskus tullut sanomaan ja sen jälkeen mä oon katsonut <laughs> niin silleen, <laughs> kuka tää äijä? <laughs> ja miettinyt siellä, että millä, millähän meritillä toi juttu tuolta tulee. Tai tiedätkö, mitä mä meinaan, niin. mutta just, että, että, aika, aika painava, aika paljon arvostusta sitä tyyppiä kohtaa vaatii muuta, että mä ylipäätään edes jaksan, jaksan kuunnella. Niin. niitäkin tyyppejä kyllä tietysti on kollegoita, keiden mielipidettä mä arvostan. Ja saatan, kun teen mussoa ja teen uusia biisejä, niin lähetän jengille. On se, että hei, mitä mieltä mitä mieltä mitä mieltä Joku sanoo, että hei, että entäs tämä juttu? Ja sitten mä otan se harkintaa, joskus on silleen, Olet ihan oikees! Ja sitä kautta mä, se menee vielä paremmaksi. Että kyllä, sekin joo. on osa prosessia. Tota, joo. tota mä hain. Oot ylimielinen? No, mä en ehkä itse osaa sanoa se. Mua on haukuttu ylimieliseksi niin kuin pienestä pitää. Mä en tiedä, onko se kun mulla on vähän semmoinen bitchface-naama ja niin tapaa ilmoittaa aika suoraan, mitä mä oon mieltä asioissa. Niin joo, mutta rehellisesti niin kuin mun mielestä. Mulla on semmoinen tyyli, että mä en vaadi itselleni niin kuin enempää kuin mä ansaitsen, mutta mä en suostu ottamaan sen vähempääkään myöskään. Silleen ei, sille ei mä koitan itse ajatella asioista. Joo. No jos mennään yleisesti sun arvoihin, niin, tota no, niin mitä sä niin ajattelet elämästä? Mitkä asiat sulle on tärkeitä? Nyt mennään ehkä vähän musankin ulkopuolelle. Tässä on nyt tämä ehdottomuus tullut ja se semmoinen, että sulle se taiteen tekeminen on kaikki kaikessa. Joo. Tuonhan täytyy, mitä sä kerroit, niin tuonhan täytyy tarkoittaa sitä, että sä oikeasti oot siinä kyllä ihan 247 siinä maailmassa. Aika lailla, joo. Että tota niin, sä oot kyllä siinä kiinni, mutta noin niin kuin muuten, mitkä asiat sulla elämässä on tärkeitä, millaiset arvot, asiat? Arvot, Totta totta. no mulla on edelleen, mulla on semmonen mukava niinku siunaus mun elämässä, että Mulla on paljon hyviä ystäviä vuosien varrella. Ja yleensä kun mä saan uusia ystäviä, niin ne säilyy mun loppuelämä. Eli mä oon tosi lojaali ihminen niille ihmisille, ketkä on mun lähellä. Ja se on mulle tosi tärkeää, että ne on myös lojaaleja mulle. Ja. Se on mulle yksi tosi tärkeä juttu elämässä, että mulla on mun läheiset ihmiset lähellä meil meillä menee hyvin. Ja sen lisäksi mä oon hyvin yksinkertainen ihminen. Mulla ei kauheasti lisää oo mun elämässä muuta kuin musiikki ja urheilu. Ja mun friendit, ja that's mulla ei ole koskaan ollut kauheasti mitään muuta. Mm, etkä ole kaivannutkaan sitten. Ei, mä oon, jos mulla on noin kaikki asiat menee mukavasti, niin mulla on oikein hyvä olla ja mä en tarvise enempää. Joo, no tietysti kun nouset tohon asemaan, niin sitten viihdemediakin kiinnostuu mm. ja, ja kaiken maailman naisjuttujakin on lehdissä. Miten tämmöiset niin asiat mahtuu, ylipäätään seurustelujutut ja muut tohon niin tavallaan taiteen tekemiseen? No kaikki omalla tyylillään että kyllähän senkin saa mahtumaan. Se on sitten varmasti vaan siitä kiinni, että pitää löytää oikeanlainen kumppani ja oikeanlainen suhde, että se pystyy niin kuin toimimaan. Että ei se ihan Samanlaista on niin suurimmalla osalla, että mennään kahdeksasta neljään töihin ja mm. tullaan sitten kotiin sen jälkeen käytetään yhdessä koiraa ja viikonloppua vietetään kaksi päivää. Että kyllä arki näyttää hyvin erilaiselta. Joten kyllä siihen tarvii jonkun tyypin, joka niin kuin kestää sitä tyyliä, millä mä myös elän ja sitä, että ne rutiinit voi olla vähän erilaisia. Eikö se olisi toisaalta aika vapauttavaa, että, että siinä rinnalla on joku tyyppi, joka sanoo, että Oleksi, vie roskat Ei, mä en ole se ihminen. Mä, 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 en pysty siihen. Mä, mä kokeilu? Öö, mä en mene viemään niitä. <hys> mä, tai, siis mä, mikset? tai en, mä, mä, varmaan vien ne ja sen jälkeen mä lähden menee. Ai, ai, siksi, että joku käskee vai, vai, vai mikä siinä Mä siirrytään? en tykkää tehdä kotitöitä. Mä tykkään, jos, jos, mä oon ihan rehellinen asiasta, niin kaikki saa elää heidän omalla tyylillään ja se on mun mielestä loistavaa. Mutta mä, Mä itse nautin kaikista eniten siitä, jos mä voin tuoda leivän pöytää ja sä voit hoitaa, tiedät sä, kodinhoidon ja muut askareet. Eli tämmönen ns. hyvin perinteisesti roolitettu suhde. Niin se on kyllä, mistä mä nautin tosi paljon. Et jos mulla on kumppani, niin kyllä mä tykkään, että se pitää huolta semmosista asioista, mistä mä en välttämättä tykkää pitää huolta. Mutta mä voin pitää siitä huolta sitä jollain muilla keinoilla. Eli, eli sä käyt saalistamassa vähän kuin luolamies, niin ruoan Tuot pöytään ja joku tekee sen. No, mie hyvin mieluusti tekisin ja toimisin näin. ei mulla on hyvä, helppo olla, koska mä, mä oon aika hyvä tuomaan sen ruoan pöytään ja mä en siitä tykkää. Niin kaikista parasta on, että jos mulla on joku tyyppi, joka tykkää tehdä ne toiset asiat, koska mm. sä et voi pakottaa ketään siihen muottiin silleen. Mutta niin. semmoinen vastakappale niin sopii mulle oikein mainiosti. Miten tällainen tilanne? Sanotaan nyt, että oot sisustamassa yhteistä kotia. Ei, todennäköisesti mä en oo sisustamassa yhteistä kotia. <tiedot> <tiedot> todennäköisesti mä nimenomaan, siinä on rahat, mä en halua kuulla tästä mitään, mä lähden nyt Rubenin kanssa studioon Ja mieluusti mä tuun kotiin ja siellä on ne kamat laitettu ja mä oon no niin, näyttää tosi kivalta. <tiedot> Kuinka paljon sä saat paskaa näistä mielipiteistä, koska toihan on just se, mitä monet vihaa, että on tavallaan, on aika vanhakantaista ajattelua ei, tietysti ei, Mutta miksi siitä pitäisi saada paskaa, koska silleen, eihän sun ole pakko seurustella munkaan eihän mä pakkota se, että toi on mun mielipide, ei meinaa sitä, että mä sanoin, että hei, kaikkien maailman naisten tai kaikkien maailman seurustelukumppaneiden pitää olla, että ei todellakaan pidä. Menkää, eläkää teidän tyyliin, tehkää niin kuin teillä on hyvä olla. Toi on semmonen, missä mä nautin. Ja niin kuin mä sanoin, semmonen kumppani sopii mulle parhaiten, joka nauttii myös tämmöisestä asiasta, koska uskottaa, älä, semmoisiakin on olemassa vielä täällä. Kyllä. Vaikka kovaa joku koittaakin sanoa, että heitä ei ole, niin minun kokemuksessani olen huomannut, että heitä on kyllä. Kyllä. Tämä mä on viimeinen. Mä vielä kokeilen tällaista, että okei, okay, oot nyt vaikka sitten äh, ulkomaan matkalla hotellissa, no ja sitten illalla mennään syömään. Joo. Niin onko sun pakko sanoa, mihin mennään syömään, vai voiko se toinen sanoa, että ei se on rakas, niin. mennään syömään pizzaa, ja sä oot silleen, että joo, toi on hyvä idea, että sä saat, että tehdään niin. Jos mä koitan olla tikissä ja laihiksella, niin sit mä oon se, että no ei please mennä syömään pizzaa, paitsi ehkä sieltä saa salaattia tilattua. Muusta tapauksessa, no jos halut mennä sinne, mennään. Joo, mutta on asioita, missä sä et välttämättä halua olla. Joo, joo. siis pelkä, kun asioita, mistä mä en välitä laisinkaan, ja nyt se sisuustus on esimerkiksi yksi niistä, joo. Menee ja tee. Juu. Missä me syödään seuraavaksi? Jos mä menen, kaikki asiat, mistä mä en välitä, niin mä en tee niistä juttuja, mutta sitten kun on joku mulle tärkeä asia, Joo. niin silloin sit mä haluan, että se menee mun tyylil. Ja jos on joku tyyppi, joka ei anna sen tapahtua mun tyylil, niin sitten mun pitää miettiä, että ei vitsi, mä en tiedä, pystynkö mä olemaan tämän tyypin kanssa, koska tämä on mulle tärkeä asia päättää näin. Just näin. No musahan on tietysti asia, että jos siinä on hyvä ja lahjakas, niin sitten myöskin ansaintaa tulee. Niin mihin sä rahaa haluut käyttää? Mitkä on sellaisia asioita, mihin sä haluat rahaa käyttää? No mä käytän, mä, mä oon semmonen ihminen, että niin kuin mä sanoin, mua ei vaan niin kuin kiinnosta ne tylsät jutut, että mä, mä, mulle se raha niin kuin näyttäytyy. Yksi juttu, mi, mi, mihin mä käytän rahaa ja millä mä flexaan, on mun auto. Mä rakastan autoja, mä tykkään, että mulla on kiva auto. Okei, vaatteet ei oo niin hullu juttu mulle, että mä en käytä mitään designer-juttuja, ne on semmin halpoi silleen, että M mutta muut niinku jutut, mihin sitä rahaa sit just menee, no mä saatan syödä ulkona. se koska nyt mun ei tarvi välittää siitä, paljon se maksaa. No. Mm ai mä en löyä parkkipaikkaa, no tähän ja otan sakkoon ihan sama, mulla on varaa maksaa se asia. Että tavallaan kaikki asiat, mitkä mä saan nopeasti hoitumaan mun silmistä rahalla, mä otan sen ratkaisun. Se on vähän niinku se sisustusasia. Jos mä mietin sitä sisustusta ja mä oon silleen, mä en halua vaivata mun päätä tällä, ottakaa, ota mun rahat, vie se pois, ah oh, kiitos. Tämmöisiä asioihin mä tykkään käyttää rahaa, ymmärrät Sä et, Jos mä saan jonkun asian sujuu nopeemmin ja helpommin ja paremmin mulle pois mun mielestä sillä, että mä maksan vähän enemmän, niin mä maksan vähän enemmän. Mä en ole se tyyppi, joka ajattelee, että mut hei, jos mä tekisinkin tämän ekstra jutun itse, niin me säästettäisiin vähän. Joo, mä en ole toi tyyppi. Ja en tule ikinä ole. No, mutta entäs sitten ylipäätään asuminen? Panostat sä niinku asuntoon tai no tällaisin? en, en, en. Rehellisesti mä ostin niinku sijoitus syistä itselleni oman omistusasunnon Helsingistä. Hyvin nopeasti mä totesin, että mä en jaksa olla täällä Helsingissä ihan kauhean paljon. Niin sitten mä vaan siirryin Jyväskylään ja aika pitkään mä asuin vaan muiden ihmisten nurkissa. Jengi sohvilla ja nurkissa ja vaikka missään. mä ei niinku yhtään kiinnosta. Jaa. Mä oon niinku ihan koira silleen. Laita mut vaan tohon nurkkaan, niin kyllä mä siinä selviin. Okei. Okay. Mikä siinä Helsingissä tökki? Mikä, mikäs täällä oli en sitten? Mä tiedä, ei vaan ollut himaa, niin Tai mä tykkään tulla täällä käymään, mutta jossain vaiheessa mä haluan Jyväskylään. Ehkä vaan... Niin kivaa, että on vähän happea ja rauhaa jotenkin enemmän ympärillä. Niin. Eh, ehkä mä siitä vaan niin tykkään. Oot sä vähän maalaispoika sitten kuitenkin hyvällä tavalla. No en mä, en mä ole helsinkiläinen. Niin. Enkä mä tuu ikinä olemaan helsinkiläinen. Mä oon kyllä, voin tänne vähän niin kuin olla tässä vielä osaan, osaan mennä paikasta toiseen ja tehdä juttuun, mutta mä en koe itseäni helsinkiläiseksi. Ja, ja myöskin mä koen, että maalla ihmiset on, tai no eri paikoissa vielä on eri kulttuureja, mutta helsinkiläiset ja maalaiset on myös lähtökohtaisesti hyvin usein erilaisia tyyppejä, kellä on erilaisia päämääriä, erilaisia ajatustapoja, erilaisia juttuja. Että kyllä mä vähän enemmän oon maalainen ja maalaisten kanssa viihy. Helsinkiläisten kanssa kyllä myös viihy. Se onkin vaan tulla välillä, että ne kuuntelee vähän helsinkiläisten isoon kirko isoa juttua, kun tehdään isosti. Asiat. Huomaksen keikalla miten selvästi, että, että ollaan... joo, Helsingissä, huomaa, kuka ei liiku. Kaikki oli on siistei baunssaamaan messi. Sit, Onko mennään, näin? Joo, joo. Silleen, niin kuin, niin ja kaiken rakkauden Helsingille, mutta silleen just, että täällä on aina paskin keikka, basically, jo, niin kuin, koska jengi on liian siistei olemaan siinä keikas messis. Joo. Joo. Mites Turku, Tampere, onko ne erilaisia? Tampere on lit. Turu, Turku, on Moni sanoo tota, Turku on aika lähellä, Hel Se on lähimpänä Helsinkiin, mitä sä löydät, mutta mitä vaan sitä hullumpi menossa, sit tiedätkö, Oulu, Rollo, Kajaani, tommosia mestoja. Ja ei varsinkin pienet mestot Landel, kun sä meet sinne, ne on silleen, jes, kerrankin täällä tapahtuu jotain. Kyllä. Mä Helsingissä taas on se efekti, että äh, menisikö katsoa tänään Masaa vai IB vai JVG vai tota d A kaikki on täällä. A kukas ulkomaalainen on tavasti niin, se on niin tavaumasta, että jengi ei sit osaa olla siitä hypeistä ja sit sä et saa oikein näyttääkään, että se olisi mitenkään kauhean jännä, kun täällä on se Helsinki kuulti, cool, että se kaikilla. Niin Mä vaan saan Tommosei. kiinni Mä oon ihan samaa mieltä, että Turussa ja Helsingissä on henkisesti paljon samaa. Joo, turkulaiset vähän haluaisi ehkä olla vähän niin kuin myös niin Helsinki. Niin. niin. Iso, iso, semmoinen kaupunki, missä on se kuulius. Cool ja Tampere on jotenkin streitti. Mansessa on se mansejuntius vielä jäljellä. Kyllä. Silleen. Kyllä, joo, joo. Ja kai. toki ja myöskin... vaan. Tampere on yksi mun lempimestoja. Ja kyllä. Tampereella on tietysti perinteetkin niin rap- ja hip-hop-musiikissa tietysti joo, joo. pitkällä. Joo, joo. Tota niin, äh, kun rappi... Rap-musiikkiin rap musiikkiin jotka nyt ei tunne genreä niin hyvin, niin siihen kuuluu hyvin vahvasti myös tämä tämmöinen uhoaminen ja fleksaaminen. Tyypillisimmin naiset, autot ja raha. Ja kaikki näähän löytyy myös sun tuotannosta. Ei otta maasti. Miksi ne, miksi ne, pitää kuulua? Se, miksi siihen kuuluu se En mä sano, että niiden pitää kuulua. Mä en sano, että kenenkään tarvii tehdä niin, mutta mä sanon vaan, että se on semmoinen mistä, sisältö, mistä mä oon myös henkilökohtaisesti nauttinut ja saanut irti, kun mä oon kuunnellut mun idoleiden musiikkiin. Ja se on ollut mun mielestä hauskaa ja nautinnollista. Myöhemmin se on johtanut siihen, että mä oon itse halunnut seurata perässä sitä elämän tyyliä, koska mä oon ottanut siitä vaikutteita niin, kuin niin paljon. Ja myös tähän musiikkia siitä. Niin. Se, onko se joku semmoinen myöskin driveri, että et tavallaan että kun sulla on joku kello tai sulla on joku auto, niin onko se, se, joku sellainen statussymboli myöskin siinä jutussa? Ehdottomasti, se on. Mutta mä en ole ollut koru äijä, enkä mikään designeräijä, mutta se auto on itselle ollut kyllä semmoinen niin jotenkin tärkeä juttu. Mutta ihan niin kuin oli se räppi tai ei, niin kyllä, mä, niin se on mulle selkeä muisto kyllä siitä, että kun mä oon halunnut olla räppäri niin sit jengi on sanonut mulle, tiedät että no, mut milloin se teet jotain oikein, pitäisikö mennä johonkin kouluun, oot sä miettinyt mitään töitä, mä oon että ei, että mä oon räppäri, että no mut onks tos nyt, onks toi nyt, onks toi nyt, ja käydä tämmösiä keskusteluja viikottain viikoittain, niin kuin, tiedätkö, random tuttavien kanssa, jotka sitä niin epäilee ja näin, Mutta se eka päivä, kun mä ostin sen kultaisen värisen Mercedeksen ja tulin sillä, ei enää kukaan ikinä tullut kysymään muuta, että pitäisikö sun tehdä jotain oikein. Etän sä nyt kultaisen väristä ostanut? No se oli ja värinen. Oikeasti. Joo, joo, No mikä auto sun nyt on? Mulla on nyt, vitsi kun kuka ei sponssaa mua, niin mä en edes alkaa jauhamaan jengille, mutta mulla on V-kassi tuplaturva, missä on 560 hevosvoimaa. Joo, ja tääkin on biisissä mainittu. Mi miksi se auto on se juttu? Tää on niinku mielenkiintoista, että Toden totta, nyt kun sanot, sulla on tänäkin päällä musta Joo. huppari, voihan se olla vaikka mikä merkki, mutta kieltämättä aika usein just vaatteet ja kellot on myös niitä tai kauhea kultakoru, niin sulla ei ole niitä. Miksi se auto on sitten se juttu? Ja kun mä olin pieni poika, niin tota, mulla oli tausta kuvana se auto aina. Ja sitten mä kattelin TVstä Pimp My ride ja kattelin niitä autoja sieltä ja kattelin. Mä oon niin jotenkin rakastuin niihin autoihin nuoris-iässä. Mulla en oo ollut, ollut autorassa ja niillä oli autoja ja muuta. Jotenkin se auto vaan niin pienä poikana mulla oli niitä Hot Wheelsia tai mulla oli joku BMW tai joku. Et en tiedä, että pojat vaan tuppaa kiinnostuu autoista. Se oli niin kuin mulle se juttu. Joo, joo. Ja sitten kun sä panit laittaa Popin stopille, niin sit se todiste löytyi sieltä parkkipaikalta. Kyllä. Eli sit se piti tehdä siihen eh se homma. Mä haluan nyt palata vielä tuohon, että mitä mieltä sä oot, puhutaan vähän laajemmin niin kuin suomalaisesta rap musiikista. Esimerkiksi Kube. Mm. Mitäs Kubesta muuten tykkäät? Mun mielestä Kube on niin kuin mun kanssa ollut tärkeä uraurta ja Suomi räppissä nimenomaan sille, että luodaan kaistaa valtavirtaa myös erityyppiselle musiikille ja sille, että Kube, Kube on tosi, tota tosi ja tosi kompromisoimaton Suomi räppin tekijä ja mulla on paljon kunnioitusta häntä kohtaan. Joo. Tota, nyt sori, jos joku ei tunnista kaikki nimi, mitä tässä pudotellaan, mutta Kube on nyt esimerkiksi TikTokissa paljon kanssa puhunut siitä, että eihän tämä ole mitään räppiä. Eli oikeastaan vähän samoin juttu, mitä säkin puhut. Niin. Ö mihin sä lasket sen räpin? Onko, onko tota, onko JVG-räppiä? No hei, rap, ja heillä on biisei, mitkä on myös tosi niinku rap soundi, mutta onhan poppi se niinku suuri, suurimmaksi osaksi on. Ja just niinku aika lailla sitä, sitä suomi, suomi läpi vedetty juttuahan ne isoimmat hitit siellä JVG Ja En voi kiistää, etteikö JVG olisi myös biisejä, mistä mä nautin, mutta kyllähän se poppi puolelle menee ja niinhän se olikin tossa 2019 niiden rataa albumi olikin sitten Emma Gallis, jo Gallis sitten laittoi sen, halusi sinne pop-kategoriaa ja ne ajaa sitä asiaa, että jotain räpättyi biisejä ei voi myös niin pop, -pop laittaa. Ja sehän on tietynlainen valinta, Joo. eikä siinä oikeastaan ole mitään väärää. Mä jotenkin itse, jos olisin tuommoinen taiteilija, joka tekisi musiikki, niin mä ehkä voisin ajatella, että on aika vapauttavaa, että mä voin tehdä ikuinen vapputyyppistä vähän leviäntö Leavings popmusaa tähän päivään. Tai sitten joku mistä tuut, joka on sitten taas selkeästi räppiä. Et, et mä jotenkin näen sen, että se on ihan makeata, että leikittelee, mutta sä et jotenkin halua mennä yhtään sen rajaan. En mä yli. kuuntele mitään Leivien The kaikilla rakkaudella niillä. Enkä, siis just kyse oli tässä, että minkä takia mä halusin laittaa sen poppiin stopille, oli nimenomaan se, että mun mielestä se niinku autenttisuus siinä Suomen räppissä tavallaan kärsi, että kun mä tiesin nimenomaan näitä Suomen menestysrappiin tekijöitä, ja sitten niiden lempiräppärit on Naas ja Jay-Z ja kuka ikinen jenkkiräppäri, ketään mä sitäkin Ja mä teen sitä musiikkia, joka kuulostaa niiltä just sen takia. Mutta sitten nämä samat tyypit, jotka tykkää siitä samasta kuin mä, niin sitten aina syystä tai toisesta teki niinku että tiedätkö, EDM-biisiä tai sitten jotain, tiedätkö, iskelmäbiisiä, sitä wo -o -o, o o hei hei hei, tiedätkö, biisiä sinne radioon silleen. Se on silleen, että et tämä ei jotenkin nyt ole kauhean autenttista silleen. Et tässä tämä ei ole mun mielestä oikeet, että okei, että niin te koitatte vaan miellyttää tuolla jengi äitejä ja mummoja ja tai iso lammaskansa, että ei tämä ole niinku autenttista räppiä, kontekstissa ja tää on vähän niinku valetta silleen tavallaan myös. Ja tiedät, se mua harmittaa, että tätä kulttuuria vaan vii, tää kulttuuri esiintyy pelkästään tämmöisenä ja ainut syy minkä takia tämä musiikki on tämmöistä niin on se, että teidän pitää saada rahaa. Ja te, teidän pitää saada mainetta. Niinpä tietysti, että, koska se on tärkeämpää kuin se itse musiikki silleen. Niin se on se periaate, mitä vastaan Mä haluaisin just nimenomaan taistella se, että niin se Jousu J. Laini siitä, että annan annanko rahaa muovata niitä periaatteita, niin mitä teen, niin nimenomaan se tossa selitetty. Niin. Sä koet sen vääränä suoranaisesti, että tekee noin. No siis tiedät, antaa jengi, siis jengi voi tehdä niin, ja kuka mä oon enää tässä vaiheessa, silloin tuli, tiedätkö, pienenä höyryttyy paljon enemmän, tai joskus 242 2 femmana nois, mutta mä kielan nyt lähestyä 30, niin totta kai sitä rupeaa tulemaan siihen ikään, että hei, antaa kaikkien tehdä, mitä ikinä ne tekee. Tulee mäkin jotenkin sitä asiaa ajattelin. tai Mikael Gabriel, mitä hänestä tykkäät? Tähän on tehnyt aika poppia musaa, nythän hänellä tuli taas hyvin räppiä. Okei, okay, selvä. Mutta tota niin, selkeästi, niin kun mä oon ollut vähän tulkitsevina niin, niin, että aika moni on ehkä jossain vaiheessa halunnut mennä sinne Popin puolelle ja sitten taas onkin tullut fiilis tehdä ehkä jotain muuta. Pyhimys. Öö, onhan näitä artisteja paljon. Mut sun Kuinka monessa niistä sä näet sen? että ne on palannut tekemään sitä jotain muuta sen jälkeen, kun mä toin sen räppiin taas kaupallisesti menestyneeksi jutuksi. Niin nythän sinne on kiva palaa ja tehdä sitä juttua Niin, että tavallaan tie on raivattu, että mm. tämä on sittenkin suosittua myös näin. Niin. Ja silleen kaikella rakkaudella justi että se JVGlle ja Galikselle, mutta silleen, että kyllähän se mistä sä tuut, ja gettomasan sainaaminen nimenomaan on just sitä, että kun tekee sitä, että, että se poppii näin, niin Ville on vähän harmittanut, että no vitsi kun räppijengi sylkee mun päälle, että no mä haluan nyt näyttää, että mä oon sielläkin ihan good meillä on tässä gettumassa ja meillä on tässä missä tuut ja sieltä sä saat ostettua sitä kuuliutta vähän niin kuin itsellesi. Et sieltä sä et saa ostettua sitä rahaa tai et saanut, mutta nyt sä sait sen kuuliuden sieltä itsellesi, mikä tietysti auttaa sun brändiä. Niin ja toisaalta, jos Ville Galle ajatellaan nyt sitten taas levyyhtiön rooli, niin noihan hän ehkä pitää ajatellakin, että siellä pitää olla popimpaa musaa ja sitten pitää olla niin sanotusti räpimpää kamaa jos haluaa niin menestyksekkäästä levyyhtiöä tehdä. Näin, näin voisin ajatella. Esimerkiksi. Niin, just näin. No, nyt oma albumi Vastustamaton, jossa ei tosiaan poppikertsejä kuulla, on ulkona. Miten sä, niin kun, jos sä ajattelet sun omaa matkaa aiempiin albumeihin tähän, niin miten sä vertaisit nyt tätä albumia aiempiin? ehkä parhaiten tämä kuvaa nimenomaan se, että kun mä tein Vellamo lp levy ja Chosen Onein silloin mun alkuuralla, niin ne oli tosi tiedostavaa kamaa, missä oli teemoja just silleen maailman menosta ja niin kuin siitä filosofiasta, mitä mä itse koe asioista ja ajattelen. Ja sitten mä tein vielä 17 EP sen jälkeen, mikä jatko samaa linjaa. Et mä olin tämmöinen pohdiskelija, tämmöinen filosofi. Mä halusin olla Suomen, Suomen naas ja olla tämmönen mystinen pohdiskelija äijä, kello on oivalluksia elämässä. Mutta sit, kun mä olin repinyt sieltä syvästä päästä, tai niin syvästä päästä, minne mä pääsin, sitä juttua tarpeeksi paljon, tarpeeksi monta vuotta, niin sitten alkoi tulla silleen, että ei vitsi, että nyt mä en jaksa repi itteni auki, että mä kuitenkin tykkään kuunnella myös 50 Centtiä, ja se räppää vaan siitä, kuin siisti äijä se on. Niin ei vitsi, että pitäisikö munkin tehdä nyt hetki tämmöistä räppiä, missä mä räppään pelkästään siitä, miten siisti äijä mä oon. Ja sit sen jälkeen tulikin just tie, että se diplomaatti ulos ja tie, että se kalamies ulos ja niin kuin näin. Mutta nyt niiden vuosien jälkeen taas, kun tuossa meni neljä vuotta silleen niin tota juttu, niin alkoi tulla taas se olo, että niin, että vitsi, että pitäisikö taas mennä niin kuin vähän syvemmälle. Joo. Joten musta tuntuu, että tämä albumi on niin kuin tavallaan paluu mun juurille, mutta tämä myös sisältää tämä myös sisältää sitä diplomaatti ja juttuu. Ja nyt mä koen, että tämä albumi on hyvä balanssi niin kuin Vellamo lp ja diplomaattia periaatteessa keskenään. Tai silleen, että tässä on laajin kirjo mun puolia, mitä mä oon tähän asti yhdelle albumille onnistunut laittamaan. Niin onko jotenkin, että sä annat vielä enemmän jotenkin itsestäsi tässä? Koet sä sen niin jotenkin? No mä oon antanut varsinkin mun ekoilla albumille itsestäni tosi paljon, mutta ehkä mä meinaan, että mä laitoin sen itsestäni antamiseen Hannaan vähän enemmän kiinni tuossa viime vuosien aikana. Ja halusin räpäätä pinnallisimmista asioista, mitkä on vaan hauskoja ja siistejä, mutta ei, ei niin paljon mie mietteitä herättäviä. Mutta nyt mä oon tuonut sitäkin puolta taas vahvasti takaisin itsestäni mun musiikkiin tällä albumilla. Joo. Getto Masalakaan kaikkea kuitenkaan kukaan ei ole täysin vastustamaton tai täysin voittamaton. Tulee myös biisejä, jotka jostain syystä ei aina lähde yhtä hyvin. Ja, ja varmaan se Kalamies on semmoinen vaihe, mihin et varmaan itse on niin kuin menestyksen tiimalta ihan niin tyytyväinen kuin muihin no, albumeihin. Joo, se olisi voinut tietysti menestyä paremmin, mutta niin samaa aikaa. Kyllähän mä senkin julkaistessa ja tehdessä ymmärsin, että tässä on niin iso soundillinen ja tyylillinen muutos, että tämä on tosi iso riski. Joten sillä hetkellä nimenomaan, jos mä olisin kumartanut sitä menestysrahaperiaatetta, niin eihän mä olisi tehnyt kalamiestä ollenkaan. Mm. Vaan mä olisin katsonut, että aa, ah, silmät ja muijii on tripla platinaa. Hei, mä teen vaan levyyn taas tätä samaa. Ja. Mut silloin mä tein just sen taiteellisen ratkaisun, että okei, okay, nyt, nyt, mä oon päässyt tähän ylös. Et, mulla on periaatteessa valinta. Haluais mä olla taiteellisesti kiinnostava jäbää vai mä olla se jäbä, joka alkaa toistaa samaa menestysreseptiä vaan uudestaan, uudestaan, uudestaan ja uudestaan. Just näin. Ja mä tein sen toisen valinnan. Ja kyllä sä oot oikeassa ei kaupallisesti menestynyt yhtä hyvin, mutta mä oon silti iloinen siitä, että mä uskalsin tehdä se, koska se on edelleen mulle mun mielestä tosi hyvä levy. Ja vuosien jälkeenkin monet on tullut sanoa, että se oli niin kuin kova levy. Hmm. Ja joidenkin mun lempilevy taas silleen. Että mun mielestä on siisti päästä esittelemään just nimenomaan, että no musta on tämmöinenkin puoli musiikillisesti, kun mä äsken tein ton toisen. Ja, ja jos kysytään kysymys, että haluatko menestyä, niin kaikkihan haluaa aina menestyä. Mutta jos ajatellaan taiteen vinkkelistä. Hmm. Ja nyt pitkää uraa eraa, niin tota, varmaan mättä tuollaisia valintoja on pakko tehdä. Niin. Eihän, eihän se voi olla vain yhtä putkea. Ja sä ajattelet, että sullekin varmaan on kuitenkin unelmana tehdä pitkä ura. Joo. Eikö niin? Joo. Niin, niin sehän vaatii kokeiluja, jotain sellaisia juttuja ja Taidehan on aina riski. Ja et sä et koskaan et tiedä. Tuolla alla kuitenkin mun mielestä tulee aina säilyy se tai mulla itsellä mä säilyttää se, että mä teen just sitä mussoa, mistä mulle tulee silloin hyvää mieli, mm. koska se on mun päivittäistä elämää. Mm. Jos mä vaan jatkuvasti teen jotain musiikkia, että hei, tämän pitää nyt tehdä tämmöistä, vaikka että meillä olisi puolentoista vuoden päästä sitten se menestysalbumi näistä biiseistä, niin ei se ole kovin mielekäs tapa elää. Mm. Mä mieluummin joka päivä elän silleen, että hei, nyt mä teen tätä biisiä, mitä mä haluan tälle hetkellä tehdä ja koitan yritän mahdollisimman paljon blokkaa tästä ulkosta hälinää vaikuttamasta mun tekemiseen. Joo, mä y ymmärrän ton erittäin hyvin. Ö pystyt sä nyt näkemään eteenpäin, nyt on tietysti vasta tämä albumi ulkona, mutta sä, kuinka pitkälle sä katot eteenpäin? Onko sulla jotain suunnitelmia kolmen vuoden päähän tai jotain muuta tällaisia? Ehkä ne hitaasti niinku piirtyy siellä, mutta nyt jotain suoraa tällä hetkellä sanoo, että kolmen vuoden päästä olen paikassa. Ei, Joo. ei ole. Nyt oikeastaan mulla on ollut niin tiukka vuosi tätä musan tekemistä, varsinkin syksy tätä viimeistelyä, että oikeastaan mun kaikista nyt mun ainut tavoite on tällä hetkellä päästä lomalle. Ja? <laughs> Joo. Ja sitten mietitään sen jälkeen taas uudestaan. Just näin. Eli, eli, tavallaan nyt on se vaihe, kun pitää vähän tyhjentää ja sitten jossain vaiheessa sit keikalla pannattaa iso vaihe silmään. Joo. Iso on keikoilla silmässä jo. Mikä on esimerkiksi viime kesänä, niin mikä oli meininki keikoilla? Oli kova meininki ja tota, festarit mä heitin just viime kesänä ja nyt on siistiä, että on alkanut pääsee noille aika hyville esiintymislotteille, noille iltaslotteille, isoilla festareilla, isoille lavoille ja mun mielestä energia oli oikein kohilla ja yleisö oli messissä se oli hauskaa. Hmm. Koska toi mentaliteetti, mikä sulla on, äh, tietty tommonen periksi antamattomuus, äh, itsevarmuus ja, ja vahvat mielipiteet, niin kyllähän sä myös teet itsestä sellaisen maalin, johon varmaan moni haluaa osua. Eli, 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 tavallaan varmaan moni myös yrittää koko ajan sitä sun asemaa sitten haastaa. Ja, ja miten sä näet itse sen kilpailutilanteen? Miten kilpailullinen sä oot tässä musassa? No tota, tota. Se on vähän jännä, kun periaatteesta on niin yksilölaji sitten ei kuitenkin että just, että no mistä, mistä, haastamisesta puhutaan, että onko se niin kuin numerokisa, mitä me käydään. Jos puhutaan vaikka siitä, eli, eli käytännössä on silleen kuitenkin nollasumma peli, että kun albumi tulee, niin joku on Spotify ykkönen ja se, joka on ykkönen, niin sinne ei voi olla kuin yksi. Mä haluun olla siellä, mutta tärkeämpää kuin olla siellä on mun toimintatavat. Eli tiedätkö, mä tykkään ajatella, että mä, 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 mä ajattelen niin kuin samurai. Tiedätkö, samuraille oli tärkeämpää, että ne ei puukota ketään selkää kuin se, että ne voittaa sen sodan. Joo. koska hän haluaa elää ja kuolla sen niiden oman periaatteen mukaan. Ja silleen mä tuun lähtemään myös ulos tästä pelistä. Että on mennyt todella monta mahdollisuutta olla todella monessa isossa biisissä, mitä sääkin oot varmasti kuulu. mutta mä oon sen skippannut, koska mä oon että tämä ei vaan yksinkertaisesti sovi mun tyyliin, vaikka mä tienkin että tästä tulisi yksi vuoden isoimmista biiseistä. Mi mitä biisejä siellä on? En mä halua sanoa. Mutta siis sellaisia isoja bi biisejä, mihin on sitten gettomasaa pyydetty featuring-artistiksi. Mutta joku muu nyt niissä on mun Okei. Okay. Äh, aika vähän sullakaan on näitä niin sanottuja fiittajia siellä albumilla. Mä haluan pitää mielenkiintoisena se asia myös silleen. Et kun mä teen jonkun kuin niinku fiitin, niin mä en oo alusta lähtien mä ollut semmonen, että mä en oo rätkinyt ihan täysiä koko ajan niillä fiiteillä, koska mä kelaan, että jos joka viikko tulisi uusi masaan fiitti, niin jossain vaiheessa taas, kun olisi joku fiit sen niin sitten jengiä ei enää kiinnostaisi. Mutta mm. Mut kun mä pidän sen vähän eksklusiivisempana, ne dropit, niin tiedät, että sitten siinä käy niin, että jengiä kiinnostaa, että Aa, hei. Masa on tässä, miksihän se on tässä? Tämä on pakko tsekkaa. No hei, ja... nyt mun on pakko ottaa kiinni. Nyt mennään jo sit tosi tällaiseksi niinku, äh, räppiknoppailuksi. Voi olla, että joku jo kyydistä, mutta semmoinen artisti kuin Nebi. Joo. Ja teillä on Kimi-niminen kappale. Joo. Raikkösen Kimi. Joo. Niin tota, ää, miten ihmeessä sä teit Nebin kanssa, joka on siis tämmöinen turkulainen nouseva, miten häntä nyt kuvailisi? Joo, turkulainen nouseva, artisti. nouseva nuori kukko. Mä oon seurannut Nebi-uraa etäisyydestä pari vuotta ja se Mä se, että okei, täällä pojalla on hyvä meininki. Ja mä huomasin, että se sainattiin Warnerille. Se droppasi pari biisiä sieltä. Mä että okei, Nebi on Warnerille. Sitten mä tossa helmikuussa oli läys korisreeniä, mutta kato Facebookiin on linkattu, että Nebi Kimi, tämmönen biisi YouTubessa, mä klikkaan ja siinä on sen kännykkäkameralla otettu kansikuva ja se on vaan YouTubessa, mä onko tää Spotify's, ei oo. Silleen, et, onkohan Nebi puotettu Warnerilta pois, että sieltä oli kaksi biisiä ne puotti sen pois sieltä, kun se ei niinku lähtenyt. Mä ajattelin, ja, ja sitten mä kuuntelin sen biisin, vaan se, että tai ihan sairas biisi, että jos mä hyppään tähän biisiin ja tarjoan tämän platformin Nebille, niin tää tulee olemaan iso track. Ja mulla oli vaan semmonen fiilis, kun mä kuuntelin sitä Nebin kimi biisiä että tää on niin kovaa biisi, että useamman ihmisen pitäisi kuulla tää biisi. Ja ei mitään, samana iltana mä tulin reeneistä ja mä tyyliin laitoin Nebille viesti ja soitin sille, mä olin silleen, äijä hei, mä hyppään tähän, onneksi olkoon sulla on ura. Ja sitten tota, niin siinä sitten kävi. No miten se reagoi? Varmaan vähän yllätty soitosta. Joo, kyllä se oli silleen, että aika outo. tai siis se oli ihan aika hämillä, että miten tässä pääsi pääs näin käymään. Mutta mä olin vaan silleen, että äijä, hei, mä törmäsin tähän biisiin. Tää on niin hullu. Mä tiedän, jos mä hyppään tähän, niin sulun tässä iso hitti, että tehdään tää biisi. Et ihan vaan rakkaudesta siihen, että se biisi oli mun mielestä niin kova ja Nebi oli mun mielestä niin kova, että mä hyppäsin siihen trackiin. Eli sä halusit jeesata nuorempaa sun mielestä nouseva artistikykyä. Just niin, mutta mä voisin kyllä seisottaa ja patsastella, että joo, minä jeesasin, koska hei, päivän päätteeksi mähän sain siitä yhdellä verseellä myös platina tracki itselleni. Joten mä en voi väittää, että mä en jeesannu samalla myös itteeni. Joo. Mm -hmm. Mutta mä en, ole, mä, en ole, sen tyyppinen äijä, kuka jeesaa ketään, vaan niin että nyt mä vaan jeesaan tavallaan tai tyyppiä, kenen se ei ole potentiaalia tai kuka ei tuo mitään pöytää. Että sit kun joku tuo jotain oikeasti siistiä pöytää ja mä näen sen tolleen, niin mä oon silleen, että hei, okei, tähän mä hyppään messiin, koska kun mä jeesaan sua, niin mä jeesaan myös mua ja meillä on tässä hyvä, hyvä meininki. No. Mutta nyt tullaan just niihin arvoihin, mistä aiemmin puhuttiin. Mulla on aika vahvana itselläni sellainen arvo että jos pääsee johonkin asemaan, mm. niin mun mielestä silloin, meidän, jotka päästään johonkin asemaan, niin tehtävä on myös Jeesata muita, ei kaikkia, niin kuin sä sanoit, mm. mutta just vaikka tällaisia nebejä. Mun me, ehkä sekin vaikutti jopa siihen, että mun omat kokemukset Warnerin kanssa on vähän ollut paskoi. Ja mä oon pari vuotta kattonut, että nebi on kova artisti ja se sainattiin Warnerille. Ja mä katsoin, että Aa, Warner vaan potkasta äijä vittu. Että kuin leijaa olisi, jos mä hyppäisin sitä äijän trackia. Ja tästä tuli ihan vittu iso ja Warner joutui aamulla herää ja katsoi, että ei vittu, toi äijä, kelle me annettiin potkut, on tehnyt ihan isoon biisin massan kanssa. Ja tajuta se, että ne oli ihan väärässä siinä, kun ne antanut sille äijälle mahista kehittyä. Joo, tuo on hauska, hauska tarina. Nostan vielä yhden nimen esiin. Tästä olet varmasti julkisuudessa joutunut puhumaankin, mutta kun puhutaan näistä räppikliseistä, niin sitten on tämä bätlääminen. Joo. Ja. ja nyt sä ehkä arvaat, mihin tämä liittyy, eli parin vuoden takainen juttu. No. Oli tämmöinen nuori nouseva artisti itä kuin Lukas Leon. Joo. Ja, ja sitten teillä oli joku tämmöinen, Battle tarkoittaa sitä, että joku niin kuin dissaa ja sitten toinen vastaa siihen. Joo. Niin mä tiedän, että sä oot tämän käynyt varmaan läpi, mutta käydään nyt vielä kerran. Eli mitä siinä tapahtui? Siis Lukas Leon teki susta tällaista niin kuin... Lukas Leonilla oli tämmöinen videosarja, missä se räppäsi YouTubessa. Ja sitten se sanoi siellä, että, että, että kotimaassa ei ole gettoomassa. Ja sitten tota, mä ajattelin silleen, että tämmönen peli ei tule mulle vetelemään, että totta, jos sä oot noin rohkea kaveri, niin sitten, sitten kyllä mä, kyllä, mä, leikin sun kanssa. Joo. Ja tota, sitten mä puotin mun omas biisis, veli vanno, tästä äijästä pari, pari linea, takas, vähän jabi ja sitten tota, Lukas Leon puotti kokonaisen dissibiisin musta viisi päivää myöhemmin. Ja... Jossahan on tällaisten joidenkin... Miksi niitä nyt kuvailisi niitä tyyppejä siinä videolla? pahojen poikien kanssa videolla vähän, niin? No mä en nyt ei ota kantaa, mutta Lukas ne on kuitenkin puotti biisiin ja tota, sitten mä sitten vastasin siihen biisiin sitten 24 tunnin päästä mun omalla kappaleella, minkä mä sitten nopeasti siinä kirjoitin. Ja tossa aikalailla mitä pääs käymään siinä jutussa. Mutta se tuli sullekin ihan yllätyksenä, että tämmöinen on tullut ja sitten sä reagoit siihen ja sitten se lähti se pallo. Joo, kyllä mä tiesin, että Lukas on vastaa jollain tavalla, mutta mä en kyllä oottonut, että se vastaa kokonaisella biisillä viiden päivän päästä. Et mä ajattelin enemmänkin, että eikö se vastaa mulle taas muutaman lain, se antaa mulle muutaman lainin backki jossain biset että me oltaisiin voitu leikkiä tämmöistä hippaleikkiä, mutta se yllättikin mut, tuli täydellä rynnäköllä siitä mestoille saman tien viiden päivän päästä. Sit oli se, että hei okei, no tää on nyt tämä game, että nyt kaikki ottaa, että mä vastaan tähän niin Mä vastaan tähän. Mitä sä oot mieltä? Arvostatko se tuota tekotapaa? Että sit tietyllä tapaa, jos heittää sen hipan, niin sit lähtee kunnolla. No hei, miksi ei, tiedätkö, silleen? mun mielestä sillä ei ole ollut bolsit siinä kunnossa siinä movies. Niin. Ehdottomasti. E niin, ja, ja, tota, ja sun, sun se viimeinen vastaus, jäikö se sitten siihen sun omaan biisiin tavallaan, niin oliko se sitten se viimeinen siirto tässä saakka? Se oli vähän sellainen isällinen se sun ote, että sä vähän pojittelit ja olit vähän silleen, että nyt, nyt lähdit mopolla moottorit jälleen tyylisesti. Joo, se jäi sitten tosiaan siihen ja sitten kun mä julkaisin sen, niin seuraavana päivänä mä vaan katsoin sitä meininkiä ja sitten niinku se alkoi muuttua jotenkin niin toksiseksi se niin kuin koko homma silleen, että jengi revitteli sillä jutulla vaan meidän ympärillä, koska sehän on aina siisti kattoo vierestä, kun kaksi äijää hakkaa toisiaan nakkikiskalla turpaa ja nauriskella siinä vieressä, että ei vitsi, noin on niin pelle. Ja sit mä vaan olin silleen, että no, et, et, ehkä, ehkä tää on nyt, me ollaan viety tää homma nyt tarpeeksi pitkälle, niin sit mä laitoin tosiaan Lukkaiselle viestiä, että hei, et, loppuiskohan tämä nyt kaikista tyylikkäitä ja parhaiten silleen, että jos pistetään yhdessä tämä homma vaan pakettiin mahdollisimman nopeasti. Ja se oli mukaan samaa mieltä aiheesta ja pistettiin homma pakettiin ja laitan vaan julkisesti sen viesti, että hei, tää on tässä ja sitten parin päivän päästä, kun mä olin Helsingissä, niin Lukas Leon tuli käymään mun luona kylässä ja juteltiin asiat vaan halki ihan hyvässä hengessä. Ja siitä lähtien ollut ihan lämpimät välit hänen kanssaan. Eli tämä ei ole ihan niin dramaattista, miltä tämä ehkä sit näyttää fanien silmään tai ulospäin. Ehkä. Joo, se oli sillä hetkellä dramaattista ja tiedät se just, että mäkin on, mäkin on iso, iso tekijä tässä jutussa, että Lukas Leon varmaan koki niiden mun parin lainin jälkeen vaan vahvan paineen sen kavereilta ja ympäristöstä, että hei, että sun, sun niinku juttu on isos vaaras, jos et sä nopeasti tee jotain, niin sit se vaan löi, löi raskaat aseet saman tien pöytään ja sit mä olin vähän siinä tilanteessa pakotettu tekemään, tekemään samaa, että tolleen tommonen efekti vaan, että mm. jätkät vähän ego päissään kilistelee tuolla menemään, että semmoista vaan. Sinällään, siis to, todella toksista toi meininki nimenomaan on ja tollast niinku, Äh, äh, alfa-egoilua, mutta jos me mennään rap-kontekstiin, mm. ollaan rap-musiikkigenressä, johon on aina kuulunut myöskin toipuoli hyvin vahvasti, niin mä arvostan tuota Lukas Leonin temppua. Jos mun pitäisi valita vastaavassa asemassa, että kehen mä lähden, niin mäkin valitsisin sut. Mm. Sä olisit paras maali, koska a, sä todennäköisesti tuut silmille takaisin, ja B, sä olet riittävän isossa asemassa. Mm. Eihän sun kannata nyt mitään pienempää lähteä dissaamaan, sehän ei ole tyylikästä. Mm. Ainahan pitäisi niin kuin ampua ylöspäin mm -hmm. lähtökohtaisesti. Kyllä. Ootko samaa mieltä, että et, et tietyllä tapaa niin kuin propsit siitä? Joo, ehdottomasti, ehdottomasti. Lukas Leon halusi todistaa olevansa MC ja näytti sen mun mielestä kaikille ja se, sen chapteri voi jättää sinne ja ei mitään muut kuin sinne suuntaan. Mutta onko sinulla nyt koko ajan tietty valmius olemassa, että yhtäkkiä YouTube ilmestyy joku, että mikä se sun, mihin sä sen rajan vedät, että kenen haasteeseen sä vastaat, koska... No, kyllä, kyllähän sun, näitä nyt varmaan tulee sun, sulle. Kyllä. kyllä sulla jonkinnäköinen nimi pitää olla. Joo. Kyllä se jonkin nimi pitää olla. Ja olihan mä itsekin vähän niin kuin jo sillä edellisellä biisillä, missä mä olin antanut sille pari jabiin, niin olin näyttänyt, että hei mä oon valmis tanssimaan sun kanssa, että tuu vaan tänne. Joten sinänsä se oli ihan korrektia käytöstä häneltä vastata siihen niin, kuin niin että ei se sille ihan yllättäen puskistullut. Että kyllä mä olin näyttänyt, että hei anna tulla vaan mm. siitä, jos sä haluat. No nyt tuolla uudella vastustamaton albumilla muuten myös mainitset, että taiteilijan nimikin osataan kirjoittaa nykyään oikein. Just näin. Eli gettomassa ilman hoota. Joo, mutta vielä isompi teema siinä se tosiaan Vellamo LP, mun ensimmäinen biisi, sen nimi oli Ei sitä kirjoiteta holla, koska ihan sama mihin mä menin, niin mun nimi oli aina typotettu Gettomasa kirjoittu hoolla. Mutta nyt me ollaan tullut tämmöiseen hauskaan pisteeseen, että mulle on lähetetty niinku kuvia ihan koulukirjoista monisteista, siellä saatetaan puhua vaikka juutalaisten getoista, niin se getto onkin siellä kirjoitettu jo ilman sitä hoota. Joo, siellä on oppimateriaali. Sitten mä aloin katsoa, että onpa hullu juttu. mä menin katsoa jokaisen nettisanakirjan Suomesta ja käännössanakirja. Että sanalle ghetto, suomalainen käännös tai sivissanakirja. Niin siellä on synonyymeissä sanalle ghetto, lisätty se ghetto ilman sitä hoota. Eli nyt tosiaan getto, mikä alun perin oli kirjoitusvirheinen sana mun nimessä gettomassa, niin on tajettu muuttaa ihan suomen kielessä ihan oikeaksi, oikeaksi sanaksi, mikä totta, meinaa ihan sitä asiaa itsessään. Mutta itse. itse alun perin siis yrittänyt sanoa getto, mutta sä oot itse tehnyt sen väärin. Ei, se oli muuta vaan tyylitelty ratkaisu. Nyt kun 30 lähestyy, tai täytät nyt tässä marraskuussa 29, Joo. niin, jos nyt saisit valita taiteilijan nimen kaikista mahdollisista, niin olisiko se edelleen gettomassa? Hyvin todennäköisesti se ei olisi, jos mä alkaisin tässä <coughs> vaiheessa räppäin. Sehän lähti ihan semmoisesta meemijutusta. <coughs> että mun ensimmäinen biisi, niin me räpättiin siinä huumorilla siitä, että meillä on pyssyjä, millä me ammutaan ja muuta täällä vella mun gettossa. Et se oli semmoinen vitsi. Just ja niin. siitä mun nimi oli gettomassa. Mutta tota, nyt, se, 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 se jä, sattui jäämään. Nyt jos mä olisin, niin mä tuskin olisin gettomassa. <coughs> niin. Mutta se on elämää. Elämään kuuluu se on semmoista, tavallaan sen, asiat. Että ollaan kettomassa ja on pitää vaan luottaa se, että ei nimimiestä paheno. Joo. Kyllä mun täytyy sanoa, että toivotan onnea valitsemallasi tiellä. Äijät selkeästi on pinkova taiteilija, joka tekee tinkimättömästi hommia. Uusi albumi on ulkona. Iso kiitos, kun pääsit vieraaksi. Kiitos, oli oikein mukava käy.